kaikille. Kumpaus kameraa mä katon. Tässä on kaksi kameraa, niin kuin mä mainitsin siinä yhdessä videossa, missä mä kerroin vähän tästä uudesta puhelimesta, mutta ei puhuta siitä enempää. Mä luulen, että se on tuo. Se on se, missä mä näen jopa sutkin. Mut kuitenkin, nytten Guanaata. Siinä meni joku 2-3 viikkoa, kun mä tein sen videon, että laittakaa kysymyksiä. Sori, että on kestänyt vähän liian kauan. Mulla on aina tämmösiä, että mä lupaan tehdä jotain ja sit se ei lopulta onnistu. Millä editoit sun videot? Totta kai Power Directorilla niin kuin aina ennenkin ja mä en tiedä, tuuks mä hommaa jopa tietokoneellekin Power Directorin. Se oli suunnilleen joku 50 se editointiohjelma. Ja sitten oli toinen, milloin sinä aloitit juomaan energiajuomia? Mulla ei ole mitään tarkkaa ikää tai semmoista. Mä oon pienestä pitäen juonut energiajuomia, mutta mä en oo silleen ihan pienenä juonut hirveästi. Mut mä oon silleen maistanut pienenä silleen vähän ja oon silleen, ei tää paha, mehu ja limua paljon parempaa. Ja sit kun mä tuun vähän isommaksi, niin nykyään se on ihan perinnejuoma. No ei nyt ihan perinnejuoma, mut kuitenkin semmonen, että mä tykkään juoda semmosia. Sitten seuraava kysymys. Lakupiippu, kielletty hedelmä, jos tiedätte tuon poitin. Tai se oikein nimi oli lakupiippu 47, joo. Ja kysymys oli, jos saisit valita, kenen suomalaisen tubettajan ottaisit videoillesi mukaan. Mä luulen, että mä haluaisin tehdä joskus Pierre-Finin kanssa videota. Vaikka se asuukin siellä aika kaukana Pohjois-Pohjanmaalla, mutta olisi ihan kiva tehdä joku yhteinen video, vaikka me ei silleen välttämättä oltaisi silleen ihan vierekkäin ja näy siinä videolla. Vaan vois joskus tehdä semmoisen jonkun pelivideon tai jonkun semmoisen, että me netissä puhutaan keskenään. Jos se Pierre-Finille sopii. Jos sä Pierre-Fin katsot tätä, niin voidaan tehdä joku video yhdessä. Riippuu videosta. Sitten en muista nimeä. Se on... En muista nimeä, mikä se oli. Mutta kysymys on, minkä näköinen olit, kun olit pieni? No, mulla oli semmonen niin kuin kiaratukka. Ja aika semmonen vilkas poika, että mä tykkäsin kiipeillä hirveän monissa paikoissa ja silleen, että mä olin koko ajan menossa jonnekin. Mä en pystynyt olemaan paikalla ollenkaan. Ja siis aika pieni, aika varmaan rasittava poikakin. Mutta en mä nykyään ole semmoinen, että mä lähden koko ajan joka paikkaa liikkumaan ja mä en ikinä halua olla niinku paikallani. Kyllä mä pystyn olla paikallani. Niin kuin nytkin mä oon paikallani. Mikä on parhainta YouTubessa? YouTubessa on semmonen parhainta, että siellä voi tehdä tyyliin minkälaisia videoita vaan. Vlogeja, semmoisia, missä vaikka kertoo omasta elämästä ja kuvaa vaikka jotain matkajuttuja ja muita. Ja pelivideoita, siinä ei ole mitään hirveän tarkkaa. Onko YouTube muuttanut sun elämää? No, ei hirveästi ole muuttanut, mutta... Se on niinku muuttunut, että nykyään ihmiset tuntee mut paljon paremmin ja jopa huomaa mut jossain julkisilla, että ne tulee jotkut jopa moikkaamaan silleen, että moi, oota se Jere PVP. Sitten mä sanon, joo, sä oot hyvä tekee videoita, jatka samaa mallia, silleen niinku, et ei ollut semmoista hirveästi, että mun koko elämä on paljon parempaa ja mulla on paljon kivempaa. Aiotko usein tehdä striimiä viikonloppuisin? Riippuu aina viikonlopusta, että jos on vähän semmosia päiviä, että ei ole mitään semmoista erityistä menoa, niin totta kai, ja jos pääsee joku kaverikin vaikka yöksi meille tai kylään, tai silleen niin kuin muuten vaan nettiin mun kanssa pelaamaan, niin on se ihan kiva striima, ja viikonloppuisin mulla on jopa parempi kuvata tämmösiä niin kuin striimejä.
Kiitos, kun katsoit videon. Muista tykätä, jos sun mielestä tämä video oli hyvä. Kommentoi alas, jos sulla on jotain mielipidettä tähän videoon tai jotain semmoista, mitä sä haluat tietää vaikka musta. Tilaa ihmeessä kanava, jos sun mielestä mulla on hyvää sisältöä. Mutta kuitenkin ei tässä muuta. Se on morjens.